Moikka! Tää on Swagstar, niminen tyyppi, ja tää video on tehty ihan vaan siksi, koska mua ei auteta Suomessa niin paljon kuin mä haluaisin, vaikka mä oonkin aika vaativa. En nyt sanoisi ihan, että tyhmä tai itsepäinen, mutta vähän niitten välillä. Mä eikä tässä suututtaa. Mut saa suuttumaan tosi helpolla. Musta koulu on vaan hauskaa. Eli ne joulukuussa kaikki menee niin nopeasti. Joo, mun mielestä menee. Musta koulu on hauskaa välillä. Ei se joskus jos jaksaisi mennä. Joo. Vois siis Famissa jelppailla tosi paljon. Pitäisi päästä 11 level. Se olisi kunnon saavutus, jos pääsisin. Tänne olisi tarkoitus mennä. Eli 25 level. Vaikka se onkin vähän liian, et ei oikein varmaan käy toteen. Mä uskon. Tai voi, mutta en uskoisi, että kävisi. Eli joo. Jubilisuu. Eli mulla on enää 58 292 famipistettä tänne 11 levelille. Eli ois kiva, jos jeesailisitte. Mulla on nyt aika hakusessa näistä arvoin, sit mä oon vähän tuhlaillut niitä. Eli 1191 tarviin seuraavan kisan ja käy vähän vähille, kun se tulee kohta. Joo. Ja sitten timantit on myös aika vähissä. Vaan 29 timanttia. Ihan tosi vähän. Pitäisi saada toi vuoden pippi joulukuussa. Eli tai no ei ihan joulukuussa. Jouluaattona varmaan. Kun mä ostan omilla rahoilla, kun mä varmaan saan rahaa joululahjaksi. Niin mä ostan sitten ton vuoden vipin. Mikä tossa on. Ellei vaihdu. En usko, että vaihtuu. Mä kyllä oottaisin, että vaihtuisi. Mut toi on kyllä tosi ihana. Joo, eli Faunatar. Joo, et meillä on matskan koe. Joo, Peikko-kisa 1 studio. Eli osallistukaa tähän näitten Peikko-kisaan. Ja siis, joo, kannattaa. Eli Röllireikko ja sitten toi Mansku. Niin. Tällainen kisa. Katsotaan milloin se loppuu. Mä nyt ihan varma. Joo, no kuitenkin. Eli osallistukaa. Please. Ellei mä en tiedä milloin tää loppuu. En mä tiedä oikeesti. Anteeksi, mä en tiedä. Mulla ei ole mitään hajua. Tai sit mä oon vaan niin sokea. Eli kattokaa tää tyyppi. Tää on kuule niin ihana, että varmaan arvaakaan. Siis kattokaa. Sit vielä
tää on ihana tyyppi. Niin ihana tyyppi. Ihana, tosi ihana. Mun nallevö. Ulala. Okei. No, siis joo, tää on ihana tyyppi, ihana. Niin, ei mulla sit varmaan muuta ollutkaan. Kyllä no kuitenkin voi pyytää kamoks, mä en 14. päivä hyväksy kamoja ihan, koska multa loppuu vippi. No, älkää siis valittako mun äänestä ettekä laadusta, mut voitte. Okei, no ei mulla sit varmaan muuta edelleenkään ollut, paitsi kelpot kauppaamassa. Eli